kävin vähän tarvikkeita hamstraamassa, että on seuraavat hommat pystyy tekemään. Niin tuommoisia kaapeleihin holkkeja ja eli se on, kun on monisäikeinen johto, niin se pitää tuollaisilla pääteholkeilla duunaa. Ja sitten niin kaasuiskopaimentajat tai mikähän noin nyt auki pitävät niin noihin huonekaluihin. Ne tulee kumminkin ylähyllyt, tulee silleen, että ne aukeaa ylöspäin, niin noilla saa pidettyä sen oikeassa paikkaa ja ne ei rämähdä alle sieltä. Sitten tuli tuo vessahove, niin samanlainen kahva hommattu, kun siinä on makuutiloissakin, ne on yhtenäinen. Sitten mä tilasin tuommoisia 240 niin virran niin kuin tavallaan merkkivaloja. Tietää koskaan maa sähkö päällä ja sitten taas ympäri autoa, niin että jos on yleensä ottaa inventteri päällä. Sitten noin kaikkien kaappien ovet, niin mä ajattelin tehdä näillä pianosarannoilla, kun sellaiset upotettavat, niin ne on vähän haastavia. Mulla olisi kyllä siihenkin semmoinen sapluuna, mutta ajattelin, että noilla mä pääsen helpommalla. Bauhausista löytyy tommosia hauskoja peltikattoruuveja. Noilla mä oon ne levyt laittanut kiinni sitten, niin ne on kuparoituja ja nätin näköisiä. Sitten takalaidassa, kun noita alumiinilevyjä laitoin, niin siihen tarvii vähän isompia tommosia poppareita, missä on oikein kunnon kiinnipito. 527 sikaflexiä, niin laitan tuohon kopin kylkiin, missä on niin kuin toi kylki ja sitten se alumiinikaistalle kohtaan, niin siihen täytyy tehdä tuommoinen pieni massaus. Piilteemasta löytyy just sopivan kokoinen tiskiallas ja aika edullinenkin vielä kaiken lisäksi. Ja on tuommoinen mukava syvä ja kumminkin ihan asiallisen kokoinen. Näitä maaleja kuluu muussakin tietysti kuin tuossa rekassa, että tulee tehtyä kaiken näköistä. Mä suunnittelin tuommoisen hyrrän noille ja 3D-tulostimella sitten tein sen. Ja jos joku haluaa, niin toi löytyy kyllä ihan julkisenakin, niin että sitä saa sitten kuka vaan tulostella, jos haluaa. Mä tykkään näistä Kvasnin tuotteista ja sitten toi vannehopea, niin se on niin monikäyttöinen, kun siitä tulee kova pinta ja se kestää kemikaaleja. Tuossa nyt se hyrrä on sitten lopullisessa mallissa.